Kyllä se on Dirtbag Runners ja Pasi Pihonen ja eilen myös polkujuoksussa lyhyellä shortsivaatetuksella ja samassa varustuksessa jälleen Extreme-sarjan reitti läpi. Minkälainen Pasihan oli viime vuonna Double Extreme-sarjassa mukana tuolla Himoksella kesällä ja nyt sitten ensimmäistä kertaa talvipolkujuoksussa, niin miten kommentoit näitä eroja, että kesällä ja talvella, niin miten nämä lajit eroaa ja voidaanko talvella järjestää hienoja polkujuoksutapahtumia? Sanotaan, että en mä näissä hirveästi eroa enää muuta kuin säässä. Säässä pukeutuminen on ihan samanlaista aina, että sillä ei ole väliä. Ja talvella ehdottomasti voi järjestää, että nämä on mahtavia tapahtumia. Hemmetin hienoa hommaa olette tehnyt tuon polkujuoksun eteen ylipäätään. Ja muutenkin niin noi polut oli niin prima kunnossa, että ilo oli mennä siellä taas. Sä aika paljon seuraillaan sua somessa kanssa, niin sä aika paljon itse harjoittelet poluilla talvellakin. Se on ihan täysin harjoituspaikka sulle, niin periaatteessa niin se kilpaileminen siellä talvella, niin se on ihan fine juttu. Sitä voisi varmaan olla Suomessa enemmänkin. Ehdottomasti voisi olla, että pyritte tosiaan vetää kaikki mahdolliset poluilla. Se palvelee taas kesää niin paljon paremmin kuin tuon katujuoksu. Kun vauhtia ei ole, niin mennään hitaasti poluille. Mikä jäi eniten mieleen tämän vuoden Himo Fitred Trail tapahtumaan? Sanotaan, että kyllä se oli ehkä tämä keli kuitenkin ja mahtava tunnelma oli. Edelleen joka kerta tuolla on hyvät kannustajat ja mahtavat huoltajat ja vapaaehtoiset, mitkä hoitaa hommia hienosti. Kyllä se on. Kiitos Pasi Pirhonen. Nyt varmaan on pieni olutverko antanut tästä juoksuun päälle. Kyllä se olisi tarkoitus ottaa yksi. Kyllä.